Shetlandin lammaskoira eli sheltti on pieni paimenkoira, joka soveltuu moneen käyttötarkoitukseen: lemmikiksi, agilitiin, tokoon, paimennukseen ja näyttelyihin. Runsas karvapeite ja muhkea kaulus, kauniinmuotoinen pää ja suloinen ilme kuuluvat ihanteelliselle sheltille. Puhdas tai erivivahteinen soopeli. Kaikki vivahteet kullasta syvään mahongin väriin ovat sallittuja. Runko on syvän musta. Syvät punaisen ruskeat merkit ovat toivottuja. Puhdas hopean sininen, jossa mustia laikkuja ja mustaa marmorointia. Yleisvaikutelman on oltava sininen. Karvapeite on kaksinkertainen. Peitinkarva on pitkä, karkea ja suora. Pohjavilla on pehmeää, lyhyttä ja tiivistä. Harja ja kaulus ovat erittäin runsaat. Eturaajat ovat runsashapsuiset. Takaraajoissa karva on runsasta kintereiden yläpuolella, alapuolella melko lyhyttä. Päässä karvan tulee olla lyhyttä. Pää on hienopiirteinen. Ylhäältä ja sivulta katsottuna pitkä, tylppä kiila kaveten korvista kirsuun. Kirsu, huulet sekä silmänympärykset ovat mustat. Silmät ovat keskikokoiset, vinoasentoiset ja mantelinmuotoiset. Väriltään silmät ovat tummanruskeat, paitsi sinisellä, jolla toinen tai molemmat silmät saavat olla siniset tai sinitäplikkäät. Korvat ovat pienet, kohtalaiset leveät tyvestä, korkealle sekä melko lähekkäin kiinnittyneet. Korvat kannetaan puolipystyssä asennossa ja niiden kärjet taittuvat eteenpäin. Purenta on säännöllisen ja täydellisen leikkaava. Leuat ovat suorat ja voimakkaat, alaleuka on hyvin kehittynyt. Urosten säkäkorkeus on 37 senttimetriä, narttujen 35,5. Runko on hieman säkäkorkeutta pitempi. Selkä on suora ja lantio laskeutuu loivasti. Eturaajan pituus on puolet säkäkorkeudesta. Eturaajat ovat suoraan edestä katsottuna lihaksikkaat. Reisi on leveä ja lihaksikas. Kinner on matala, vahvaluinen sekä takapäin katsottaessa suora. Häntä on matalalle kiinnittynyt, ulottuen ainakin kintereeseen. Hännän tulee olla runsaan karvan peitossa.